Sunnuntaita vaan kaikki. Vähän eväskassia. Taas on herkkuleipää. Herkkuleipää löytyy tällaisia. Ai ai. Herkkuleipää. Lisää herkkuleipää. Nää ei maksanut meitsille mitään, kun nää on poistotuotteita niin sanottu. Lisää puikulaa. Mitäs sä oot kaupastikin tarttu? Vein hylsyt. Ja sieltäkin ostin tuoretta leipää. Reilua. Reilu peli. Mitäs muuta? Koosikaa. Jauhelihaa. Olisiko se soppaviikko tällä viikolla tai ensi viikko? Vähän keittojuuresta. Keittojuuresta. Ja perunakeittokasviksia. Kaksi pussia oikein. Lisää keittojuuresta. Ja pihvejä. Pihviä välillä. Näin. Ja munaa. Ja liiteristä nakkejakin on nytten taas. Kuoreton nakki. Kaksi pakettia. Näin. Ja juustoa. Joo. Tällaista.